Metsästäjän opas on nyt myös verkossa. Verkkokurssi sisältää metsästäjän oppaan tekstit ja kuvituksen, joissa on kaikki tarvittava tieto metsästäjätutkinnon suorittamiseksi. Metsästysasioiden oppimisesta on haluttu tehdä helpompaa ja havainnollisempaa lisäämällä aihealueittain videomateriaalia, ääniä ja eri aiheisiin liittyviä linkkejä muualle verkkoon. Kurssia on helppo käyttää. Vasemmalla olevassa sisällysluettelossa on listattuna samat asiat kuin kirjassa. Näiden alta löydät paljon tietoa aihealueittain jäsenneltynä. Otetaan vaikkapa esimerkiksi metsähani. Se löytyy lajitunnistusosiosta. Sieltä valitaan ensin hanhet, joiden alta löytyy lista hanhista. Nyt haluamme keskittyä metsähanheen. Saatavilla on samat kuvat ja teksti kuin metsästäjän oppaan kirjaversiossa. Tämän lisäksi on saatavilla videoita. Metsähanhi on lähes merihanhen kokoinen, mutta solakampi. Yleisväritykseltään se on tumma. Lennossa sen siivet ovat yksivärisen tummat. Ja ääntä helpottamaan lajitunnistusta. Saaliin käsittely ja erilaiset metsästysmuodot saattavat olla metsästysharrastusta aloittavalle vieraita. Niihinkin on saatu hienosti konkretiaa lisäämällä videomateriaalia. Kuhunkin aihealueeseen on tehty myös harjoitustehtäviä helpottamaan oppimista. Niiden avulla voit palauttaa mieleen aiemmin luettujen kappaleiden sisältämiä tärkeitä asioita. Vastatessasi kysymyksiin saat aina lisätietoa kysymykseen liittyen. Lopuksi voit tarkastaa vastaukset, jolloin saat palautteen. Verkkokurssista löydät paljon erilaista oppimista edesauttavaa materiaalia samasta paikasta. Kurssi on tarkoitettu metsästäjätutkinnon suorittajille oppimateriaaliksi, mutta se soveltuu hyvin myös jo kokeneempien metsästäjien tai muiden metsästyksestä ja riistanhoidosta kiinnostuneiden käytettäväksi. Mikäli kiinnostuit kurssista, sen voi ostaa 25 euron hintaan osoitteesta koulutus.riista.fi/kauppa.